Tingla, tingla, tick magnet. Teppuja väliajalla. Saisko uusinnan, kun mä en kerinyt? Joo. No mut sä näet sitten videoon. Ammutaksä sen? Joo. Ettei tarvis tepata. Thank you.
piti olla tässä vastassa, mutta eilen paattiin autoa tuolla ja pakettia näin oppasilaan ottaa suolella itselleen. Mikko Kupianen tosiaan 5 vuoden tauon jälkeen positoitiin, teki paluun ja nyt sitten katsotaan missä lyönnissä hän tässä pudotuslaidossa on. Viime kaudella Timo Korpala ajoi tällä kyseisellä menopelillä Superkopissa yhden osakilpailun voitettiin itselleen. Jotenkin tietysti ei yllätä tuo 890 kupiaisella täällin aika eli saanut palattiin päivä. Ja näin. Eli tästä nyt puuttuu sitten Juho Vasakari, hän ei tuolla uudella menopelillä vielä pudotuslähtöön lähde.